Dodissa rämpettää moro, jatketaan Blackin Nutslockea. Viime kerralla hoidettiin sali ja oli mielenkiintoisen mittaiset grindaussessiot, koska tässä vaiheessa peli grindaaminen on yllättävän vaikeeta. Ja voitettiin sali ja tällä hetkellä tiimi on sen näköinen, että täytyy 12, 13, 13 levelistä, eli ihan hyvällä mallilla ollaan. Tuolla salijohtajalla oli aika kova levelinen Pokemon, oli 16-levelinen se panse, 16 kuin 14-levelinen panseari, niin sitä vastaan piti, tai sitä varten piti vähän levelailla menemään, mutta katsotaan, olisiko tässä ollut jotain? Ei ollut. Ja tästä me voidaan tulla sitten myöhemmin jotain kalastelemaan, mutta se ei ole nytten ajankohtaista, vaan mennään Route 3:lle. Ja täällä on itse asiassa tosi tärkeä hetki edessä, kun mennään tuonne ruohoon. Joko me voidaan saada taas Patrattia, mutta se mahdollisuus on taas vähän pienempi. Et tällä kertaa se Patratin, tai tässä kohta kun mennään tuonne ruohoon, mä otan pakkautta vähän hiljemmalla, että omi ääni oli ihan helvetin kovalla. Noni. Niin katsotaan ensin nämä talot läpi, niin katsotaan sitten noi encounter-reitit, ellei täällä, niin tässä pystyy hiilaamaan. Tosi hyvä juttu nyt. Tässä on muistaakseni aika monta matsia täällä tällä salilla kuin tällä routella. Joo, kyllä on. On doppelpattit on tuttuja. Katsotaan. Ensimmäinen doppelpatti taitaa tulla tossa heti tän D-ker-jutun tossa edustalla. Ja tää on mun mielestä ihan hauska keksintö, että tässä on niinku vieressä lastentarha ja sitten Pokemonien D-kerjon kanssa tossa niinku toi viereinen rakennus. Joo, kyllä sä et ottele, mutta siellä tulee ensimmäinen vastustaja tää jakso on. No ei muuta kuin laittaa homma tulille. Niin, nyt on aika hyvä hetki puhua näitä Encounter-reittejä. Eli tältä routelta voi tulla Patrattia, Lillipuppia, Purloinia, Pidovea ja Blitzleä. Ja sitten voi tulla Audinoa siitä semmoista heiluvasta ruohosta. Ja meidän tavoite, tai kun kaikkein kovin eniten toivon, että me saatais Blitzle, koska mä en ole ikinä käyttänyt sitä, ainakaan muistaakseni, ja sähköpokemon voisi olla aika niinku tosi kova juttu Nutslokeissa, koska sehän on weakia vaan Groundille. Ja sitten Groundia varten meillä löytyy nyt jo Pate ja Kapina. Et meillä on silleen ihan hyvä tilanne näiden tyyppien suhteen, että jos me saatais se, mutta encounteriprosenttien mukaan on se, että meillä on 20% mahis löytää Patratti, joka meiltä edelleen jotain puuttuu niin sanotusti, eli ei ole jostain syystä onnistunut vielä tulemaan sille, että kyllä se nyt olisi varmaan jossain vaiheessa hyvä napata, että ei tarvi niin kuin joka kerta aina kun mennään uudelle routelle, niin ihmetellä, että tuleeko se taas tällä kertaa vai ei, mutta totta kai me mieluummin toivon, että tulee joku harvinainen kuin että jee, tulee taas niin kuin Patrattia. Ja sitten Lillipupil on 10% mahis, Purloinen on kans 10% mahdollisuus, meillä on ne molemmat jo. Sitten Pidovella on 40% mahdollisuus. Eli kaikkein todennäköisimmin me saadaan tältä routelta se, joka olisi vähän persesnittää. Mä en tykkää Pidovesta ollenkaan. Se eka muoto on ihan kivan näköinen, mut se ei oo hyvä. Mä silloin eka kerran, kun mä pelasin Whitea läpi, niin mulla oli Pidove-tiimissä, se oli ihan älyttömän huono. Ja sitten meillä on 20% mahis saada Blitzle, joka olisi niinku tosi kova juttu. En mä silleen ole mikään superkova Blitzlen fani, mut nyt mä mietin lähinnä vaan tän Nuzlocken kannalta, että joo, mä silloin Dreamyardillakin toivon, että saatais munna, kun en mä nyt tommoista pinkistä ja kukkaköntistä nyt välitä, mutta Nuzlockessa on niinku yllättävän hauskaakin päästä käyttämään näitä Pokemoneja, mitä sä et normaalisti käyttäis ikinä. Ja nyt alkaa vähän vaikuttaa, että toi muuttuu varmaan kohta kuolemattomaksi. Katsotaan, jos mä käytän assistin. Mikäs täältä tulee? Tulispa joku spesiaalitäkin. Eli meillä on tason yksi vaihtoehto. Okei, no sieltä tuli workappi. No ainakin statit nousee, niin ehkä toi joskus kuoli. Nyt mä kyllä en vaan enää rämpytä Fury Swipesia, koska se ei osu. Vaan kokeillaan sit säässä niinkin brutaalisti kuin että kuttia. No, yllätys! 95% mahdollisuus osua ja menee ohi. Sitten ei muuta kuin vaihdetaan taas. Otetaan sitten toi kapina ja ammutaan tuo Vatelganilla. Se on niitä vetänyt vissiin 4 tai 5 kertaa defense kurlin, niin alkaa pikkuhiljaa riittämään.
Elikkä on nyt kyllä vähän, ehkä vähän turhankin todennäköistä. Ah niin, meillä on liikki kans. Kokeillaan, tekeekö se niinku kuinka nolla damage. No, aika yhtä vähän kuin mä ajattelinkin. Niin tosi todennäköistä, että me saadaan pidove, jolle niinku kyllä me sitten toi fly saadaan, jos se pysyy sinne asti hengissä, mut en aio kyllä pidovea levelata. Et sitten mä mieluummin menen vaikka ilman lentopokemonia tätä peliä, kun että pitää ottaa pidove tiimiin, et sitten käydään mieluummin aina boksilta hakemassa lentopokemoni, kun että ruvetaan levelamatot pidoveja. Mä nyt oon niin monta kertaa sanonut, että se ei oo ollenkaan hyvä vaihtoehto. Voitais mekin tehdä silleen, että niitä just tässä on tää tuplamatsi. No, tehdään nyt, hakataan teidät nyt siitä pois, ja mennään etsimään, että missä täällä on ruoho, että me saadaan selville, että mikä Pokemoni me nyt että loppupeleissä saadaan. Ja tullaan sitten hakkaamaan ne loput tosta, että saadaan sille maksimimäärän leveliä sille uudelle tiimiläiselle, jos me otetaan se käyttöön. Ja sieltä tulee kaksi purloinia, ja me ollaan ihan hyvässä jamassa tää, kun pääs hiilaamaan niin helposti tosta. Ja kokeillaan tuota Fierce Vibesia, että jos se nyt osuu, tai menee vielä monta kertaa ohi, niin sitten mä opetan, okei, meni taas ohi. Täytyy opettaa tyyli heti seuraava isku sen päälle. Tää oppii 15 levelisenä pursuiten. Eli ei välttämättä vielä tässä jaksossa, mutta ehkä seuraavassa. Mut toi Fierce Vibesia, niin toi prosenttimahdollisuus on liian paska. 80 on ilmeisesti liian huono, kun 95kään ei osu kunnolla. Ja sitten alkaa säntätäkään mennä. Tästä tulee mielenkiintoista. Yleensä doublematsit on varsinkin niinku pelin alkupuolella aika brutaaleja, kun ne saattaa olla aika iso levelisiä, koska se on sitä, koska niillä on molemmilla vain yksi Pokemoni, niin sitten saattaa käydä niin, tai sitten niillä voi olla joku ihan semi-OK yhdistelmä, ja sitten kun ne kaksi voi lyödä vuorossa sun Pokemoneihin. Mut tällä hetkellä meillä ei näyttäisi olla mitään ongelmaa, koska näillä alkupurloineilla, näillä on ihan paskat iskut. Että sekä ei mekään niinku saada mitään aikaiseksi täällä meidän purloineilla. Ja nyt me saadaan Growthi, joka on täysin sama asia kuin Wurkappi. Ja laitetaan se ton liirin tilalle, koska tää ei sitä Wurkappia viime kerralla voinut oppia. Tai siis tää ei vaan suostu opettelemaan sitä TM:ää, niin saadaan sitten eri kautta tälle se sama. Tavallaan vähän hassu, että niin no, eipä se nyt, ei nyt joka ikiselle Pokemonin voi Growthia edes laittaa. Tai aikaisemmin Growthi taisi antaa pelkästään Special Attackia, mutta sitä boostattiin jonkun generaation kohdalla, että se antaa molempia. Ja siinä oli ihan näppärä kritikali. Et esimerkiksi ei pysynyt mitään järkeä, että toi Vanpori osaisi käyttää Growthia, koska ei se ole ruohotyyppi Pokemon, ei se alkaa niinku sovi siihen. Että pakostihan on noita, että sama efekti, mutta eri tyyppi tai eri nimi. Niin pakostihan niitä semmosia tulee. Ja käydään taas hiilaamassa, ja sitten lähdetään katsomaan, että olisi jossain vaiheessa kiva saada tiimiin joku statusjuttu, että me saatais helpommin napattua Pokemoneja, ja se auttaisi kyllä helposti kans, no esimerkiksi rivalimatsi, jotka tulee yhtäkkiä, että jos sieltä tulee paljon isolevelisiä vastustajia, niin joku paralyysi tai sleepi voi auttaa tosi paljon. Ja mä en muistanut, että tässä on näin paljon rivalmatseja. Me ollaan hakattu nytte molempiin vastaan kerran siellä aloitustalossa. Sitten Biancaa vastaan kakkosrouten lopussa. Sitten Cherenia vastaan tuolla Trainer Schoolissa. Ja nyt Cherenia vastaan uudestaan heti seuraavalla routella. Ja nyt silloin, onks toi niinku vissiin 5 leveliä parempi toi Tepikki kuin mitä se oli viimeksi. Se oli vissiin 9 tai 8 leveliin silloin. Et aika kovasti sekin on ehtinyt levelaamaan, vaikka ei täällä ollut edes mitään hyvää ruohoa missä levelata, paitsi ehkä Dream Yardilla, mutta sinne me ei jääty levelaamaan ollenkaan. Hyvä isku niin kuin aina. Mutta emme ole tapeltu loppupeleissä kuin vasta 3. kertaa. Et niin kuin pelin kannalta ollaan tapeltu jo tosi monta kertaa, mutta eipä 3 matsia paljon mitään, jos miettii niin kuin silleen, että kauan nää on tuntenut ja näin poispäin, kun eipä näillä tainnut Pokemonen olla ennen kuin nää tälle matkalle lähti, mutta tää on taas niin tämmöstä, että se nyt vissiin vaan sanoo joka matsistyyli tolle. Sitten tulee purloini. Laitais meidän oma. Katsotaan nyt minkä näköistä matsi saadaan aikaiseksi. Sillä on level 12, okei. Okay. Käytetään
Scratch, ja se on valitettavasti meidän paras hyökkäys tällä hetkellä. Ainoa, mikä osuu varmasti, kun jo assistilla saattaa tulla ei mitä tahansa tyhmää. Okei, hätäkki laski. No, nyt kokeillaan läpäläistä assistia, koska siellä on mahissa se waterku, niin kyllä mä sen ehkä joskus vielä saan, ellei mä otan tätä assistia pois täältä. Tää on sinänsä kyllä tosi epävarma isku, että vähän kun käyttäisi metronomea, paitsi että se move pooli, mistä se repäsee sen lopullisen tuloksen, on paljon pienempi. No siinä päästiin näkemään, että ei toi Fury Swipesi osu kyllä kellään näköjään. Sieltä tulee assisti käyttäjä kanssa, että yritetään Emberiin. Se olisi kyllä aika paha silleen, että on se, että no niin, no nyt se tepikki voitettiin, niin heitetään toi snaivi tähän. Sitten se käyttää assistin kautta Emberiä ja voittaa sen, niin täytyy olla aika varovainen että tässä Nutslokessa, että normi läpipeluissa nyt, no, käytännössä on ihan sama mitä tapahtuu, kunhan ei ole jäätävän pien leveliin. Joo, pikkuhiljaa. Ensin meille tuli defense kurli spämmä ja munna vastaan, ja sitten perään tulee tämmönen, joka käyttää growlia niin paljon, että me ei tehdä mitään damagea. Nyt kokeillaan ihan muodon vuoksi Furious Vibesia, koska vaikka se on tiputtanut meidät, joo, no niin, kritikaali. Meillä on isompi mahis saada kritikaaleja ja Furious Vibesilla, koska siinä on useampi hitti. Siinähän voi tulla vaikka kaikki kritikaaleja, jos oikeesti niin munkin tai ihan tajuttomasti. Tämä on muutaman kerran saanut niin kuin 2 kritikaalia yhdellä tommosella, mikä osuu 5 kertaa. Ja plasma meni sinne päin ja siellä on vissiinkin luola, mihin me päästään menemään. Sitä mä en edes muistanutkaan. Ja sieltä saadaan ehkä napattua jotain uutta. No, ne on näköjään napannut tämän pikkuipana Pokemonin. Tai napannut, kun käärinyt. Ja mä en tiedä, miksi mä kävelin tuohon piakan viereen ja tuijottamaan, mut... Okei. Okay. Joko se hiilasi meidän Pokemonit, tai ei myötty yhtään hittiä ton aikaan. En tiedä, oli miten oli. No, nyt katsotaan, mikä täältä tulee. Ensin saadaan tietysti superpotioni vielä siitä. Ja nyt mä en halua heiluvan ruohon, koska sieltä tulee 100% mahdollisuudella Audino tässä routessa. Ja pidovehan se oli. No yritetään napata toi, että me saadaan se pois sieltä encounterilistalta. Ja vedetään siihen vaikka wrappi. Se ainakin tekee sitten useamman vuoron damagea. Ihan hyvä levelinen silleen, että level 8, että se olisi voinut olla just 8-11 levelinen näköjään. Mutta se, että sillä route 2, missä mä jouduin levelaamaan sen puoli tuntia, niin siellä tuli enemmän niinku level 4 vastaan. Niin se, että tää levelien määrä jo tuplaantui täällä, niin täällä saa kyllä paljon helpommin levelattua, jos tarve vaatii. Ja mä tavallaan voisin heittää jo Great Balli, mut mä en kyllä rupee semmoista uhraamaan tommoseen. Mut nyt kun se on vissiin ehkä tiputtanut meidän defenseen pari otteeseen, niin vaihdetaan joku muu tohon, koska jos sillä on Peck tai mikä tahansa Flying-tyypin iskun, niin se tekee aika paljon damakea jo. Ei me kuitenkaan niin paljon isompi levelinen olla. Okei, siellä on Ghosti. Niin tää taisikin olla se yksi niistä vahvoista ongelmista, että tuolla on niinku melkein pelkkiä spesiaalilentoiskuja. Ja sitten sen spesiaali ei tainu olla ainakaan siellä mun pidovella, missä se nyt ikinä kehittyykään. Niin ei ollut hyvä. Ei ollut hyvä spesiaalitäkki, niin se ei tehnyt niinku mitään damagea. Ja nyt koska on ilta, niin voitaisiin käyttää kans Dust Ballia, täytyy pitää se mielessä. Mutta tähän meille riittää varmaan pelkkä Pokeballi. Katsotaan, joo. Ja tähän mä en jaksaisi vaivautua laittaa tälle jotain järkevää nimeä. Each follows its trainers orders as best it can, but they sometimes fail to understand complicated commands. No mun kommandi on sit me boksille. Eli kai laittaa tän nimeksi Nuketti. Nykyt. Nonni. En tuu missään tapauksessa käyttämään. Mutta tolle me saadaan ehkä fly, jos se voi opettaa tolle ekalle muodolle. Jos ei, niin täytyy offscreenin joskus levelattata. Ja joo, semmonen. Heittens critical hit races of moves. Elikkä onks se niinku kaikille, vai sit niinku tolle pelkästään. Koska jos se on myös tuota vastaan, niin sehän kuulostaa ihan kammottavalle Nuzlocke Pokemonille, että sitä vastaan tulee enemmän critical hittejä. Ja me mennään hakkaamaan vast niinku lopuks noi tyypit tuolta. Koska tota niin täällä puolassa sai vissiin kanssa jotain Pokemonia. Tuolta voi esimerkiksi tulla Wubatti, jota mä myöskään enää aio levelata. Tässä
Ei vittu, multa heti seuraava löytty Blitzille. No, ei voi mitään. Niin, en aio käyttää myöskään Wubattia, jos me semmonen löydetään. Et tässä alussa nyt sattuu löytymään muutama tämmönen, mitä mä vaan en suostu käyttämään. Et ensin oli toi Lillipuppi. Sitten on Pidove, koska mä oon testannut, että se on paska. Ja sitten Wubatti, jota mä käytin silloin läpipeluussa ja heitin pois tiimistä, koska se oli niin huono. Et yleensä mä en heitä ikinä läpipeluussa tiimistä pois ketään. Mut välillä on ollut näitä poikkeuksia, jos se niin kun ei tee mitään se tiimiläinen, niin sit se vaan ei ansaitse olla tiimissä silloin. Meidän täytyy repeli ja täytyy muistaa, että tuolla on vielä tuo yksi kouluttaja. Ja käydään sitten täällä. Täällä on vissiin tuplamatsit Serenin kanssa. Joo, ehkä mulla on täydet HP:t. Siis katsotaan se läpäin, että onks mulla kuinka täydet HP:t. On ihan tarpeeksi. Lähetään liikenteeseen. Jännä, että se niin kuin äsken ehkä hiilas meidät. Ja onkohan tää nyt uusi paikka? Nyt täytyy itse asiassa katsoa, koska mä olin kattovina niin, että tää... Wellspring Cave, joo tossa, noni. Katsotaan se, eli täältä olisi voinut tulla... Ei paska, täältä olisi voinut tulla semmoisesta savupilvestä, siis niitä semmosia rare encountereja, niin olisi voinut tulla Drillbury, joka olisi ollut ihan vitun siisti. Tai olisi voinut tulla Roggenrola, jonka olisin ottanut myös ehdottomasti. Ja saatiin Wubatti. Eli meillä on ollut ainakin näitä Pokemonien suhteen tosi paska säkä tähän mennessä. Nimittäin mä en aiokkaan tätä Wubattiakaan, mutta ainakin saadaan vähän paremmat levelit sit näille, mitä aion käyttää. Silleen, että ei millään pahalla, mutta no, ei tää purloinen ei oppinut vielä tähän mennessä niinku mitään. Tää on ollut aika paska. Et täytyy toivoa, että tää sit paranee, kun tää kehittyy ja näin poispäin. Ja sitten niistä kolmesta elementtiapinasta toi vesi on mun vähiten suosikki. Ja meillä on tällä hetkellä Snivy, jonka vikamuoto on mun vähiten suosikki. Että ei tällä hetkellä mene ihan hirveen vahvasti, et yksikään ei oo vielä kuollut. Ja nyt heitäänkö itse asiassa Great Ball, kun tää on sen välin iso levelin, että mä en rupee kokeilemaan monta kertaa Pokeballia. Niin on kyllä niinkun nappausten suhteen ollut, erikoisesti mitä ollaan saatu tiimiin, niin ollut aika raffi meininki. Ei olla saatu oikein mitään semmoista, mitä mä oikeesti haluan tiimiin. Its habitat is dark forests and caves. It emits ultrasonic waves from its nose to learn about its surroundings and maila Pokemoni. Kyllä. Laitetaan ne myös vaikka karvakasa. Se ei mitään merkitystä. Karpa. Nyt sit täytyy vaan toivoa, että multa ei tyyli kuole kaikki mun tärkeät tiimiläiset. Me joudutaan ruveta ottamaan käyttöön noita ihan niin kuin läpällimettöjä. Ja nyt kun äsken toi Jedi niin oikein nätisti kysyi, että onko täydet HP:t, niin nyt ei oo, niin käydään hiilaamassa. Ja mennään sitten takas tänne luolaan. No niin, ja sitten mennään katsomaan, mikä meininki täällä on. Täältä ainakin muutama itemi voi löytyä, mutta on ilmeisesti suurin osa surfin takana piilossa täällä luolassa. Tänne taidetaan tulla jotain muuta kautta joskus uusiksi, semmonen mielikuva mulla ainakin on. Tai että se on vaan, että kun saa tarpeeksi HM, niin tämän pystyy tutkimaan kokonaan. Tuolla alhaallakin näkyy yksi itemi tällä hetkellä. Ja tää ei ollutkaan tuplamatsi, vaan otetaan ihan perinteistä 1v1 Irla. Ja tää on tällä kertaa yhtä Patrattia vastaan. Ei pitäisi olla mikään ongelma. Ja sieltä tuli vähän turha detekti, koska ei käyttänyt mitään toksikin tyyppistä, eikä ollut tuplamatsi tai mitään muutakaan. Se tekee aika hyvin damagee. Et se olisi ollut kyllä tuon Patratin hyvä puoli, että tässä alkupuolella se olisi ollut hyvä tiimiläinen, mut eipä se nyt taas sit kovin kivaa levelata semmosiakaan, jotka tietää, että heittää menemään jossain vaiheessa. Et jos kautta kun me joskus löydetään parempia tiimiläisiä, niin voi hyvinkin olla, että mä heitän tän Jekun pois tiimistä, koska tän nature on huono ja tää ei näytä oppimaan mitään ihan superhyvää, ellei tän sit oikein kunnon ridimaa itsensä, että tää voittaa jonkun salin yksinään tai että tää sitten tulee tosi paljon ghosteja tai psykikkejä, tai siis niinku kamaa, mihin tää olisi superi vastaan. Mut katsotaan, aika näyttää, että nyt niinku tietenkään en rupee vielä heittämään pois, ja kuitenkin rupesin levelaamaan tätä, että meillä olisi muuten vasta
kaksi Pokemonia tiimissä, jos mä en olisi levelannut ja... Ai että, tuli nolla ätäkkiä, kyllä nyt tekee hyvää. Kyllä tää niinku ajaa vahvasti sitä sen asian puolesta, että tää pitäis vaihtaa johonkin muuhun, mutta eipä meillä ole vielä mitään mihin vaihtaa, kun meillä on niitä on paska säkä. Voidaan ottaa nyt 2v2. Joo, okei. Okay. Kyllä, no, näköjään voidaan. Siitä saa ainakin nopeammin hoidettua nää alta pois. Joo. No, ihan samat jätkät. Päträtti ja päträtti, noniin. Ja tätä varten mä voisin vaihtaa ehkä kapinaan. Heitetään yhden kerran vain vippi vähän vaikka tuon oikein puoleiseen. Okei, kävi näkyä hyvä säkä, nimittäin tuon biden väistäminen on semi-vittumaista 2v2:ssa. Okei, no toivottavasti se launchaa sen biden tonne tepikkiin, nimittäin jos Sereni aktivoi ton biden, niin mä en ainakaan aio olla maksamassa niinku niistä seurauksista. No okei, no nyt se vielä tiputti meidän defensejä. No siis nyt se aloitti lataamaan, ja nyt se ottaa vielä toisen hitin vastaan. Ja ensi vuoron mä vaihan ihan varmuuden vuoksi vaikka siihen Bidoveen tai Wubattiin. Mä en ala maksamaan mun starterin hengellä sitä, että toi tepikki hölmöilee. Ja okei, sieltä tulee vaihti, meni ihan oikeeseen osoitteeseen. Okei, Hodan on löytänyt itemmin. Mä en ole nyt ihan varma, mihin se meinaa heittää sen biden. Heitään jekku tohon, koska... Siihen osuttiin vaan kerran, niin jos se osuu minuun, niin mä en kuole. Ja no, katsotaan. Ja noitten paras isku tähän, niin kuin tällä hetkellä on varmaan baitti. Joka on notverin efekti vetää jekku, joka ei täällä jekuttele eikä olisi ruuduskunnolla tällä hetkellä. Joo, kyllä se osuu tohon tepikkiin, hyvä. En tiedä, onko se niinku vapaakosti se, että se kuka lyö tuohon ekana, vai se kuka lyö siihen vikana, vai millä logiikalla se menee, että keneen se baidi osuu, vai targittaisiko se sen tuohon tepikkiin. En tiedä ollenkaan, miten päin se menee. Patesai leveliä tuli helvetisti special attackiin, tosi hyvä juttu. On se, että joku sentään saa statteakin täällä, eikä pelkästään HP:tä, vaan tulee vähän jotain muutakin. Ja katsotaan sitten 13. Joo, me otetaan toi kapina vielä tähän, näin sekin saa vähän expaa, ettei se jää saman tien jälkeen, kun nää nyt on tällä hetkellä nätisti saman levelisiä. Ja kyllä nyt niinku harmittaa, kun mä tiesin, että tulee käymään niinku mä otin noi Bulbapedian listat esiin, että tulee käymään niin, että voi helvetti, että missattiin siistejä Pokemonia. Mut se tavallaan, se kyllä kuuluu tähän, että me missataan siistejä Pokemonia, kun muutenhan me saatais tehdä se tiimi, mikä me haluttais, me pelattais normaalisti. Et meillä voisi olla Blitz-tiimissä, meillä voisi olla Munna-tiimissä, ja meillä voisi olla nyt Roggenrola tai Drillbury. Ja mä oisin ottanut tosi mielellään ihan kumman tahansa. Et Drillbury olisi ollut varmaan niinku tosi MVP, kun se olisi saanut Earthquakeit sun muut setit jossain vaiheessa, kun Roggenrola ei oikein opi mitään. Silloin se miinuspuoli. Ja sitä se pitää sitten kehittää vaihtamalla, mutta se nyt ei ole ongelma. Ja katsotaan sitten, että voidaanko me saada täältä mitään nyt tällä visitillä. Tosi paljon tuolla on surfattavaa, mutta kyllä me tästä joku itemi saadaan heti, kun tämä matsi loppuu. No okei, sieltä se. Hitto, toi on kyllä hauskaa ääni, toi. Tuollain jännä rutina. Ja tää oli se generaatio, missä Sturdy päivitettiin, että nyt kun mä ammun tuon Vatergunin ja se teorias kuolee yhdestelleen, mutta pesätä kun ihan paska niin kuin tällä on, niin se olisi jäänyt yhteen HP:seen. Eli nää on silleen vähän vittumaisia vihollisia kyllä, että näitä ei pysty tappamaan yhdellä, jos olisi kunnon statit. Että toi critical hittikään ei olisi riittänyt. Mutta ihan kivasti näistä expaa tulee, että jos mun tarvii levelaa tässä niin kuin ihan lähitulevaisuudessa. Mä unohdin toi itemi oltos, koska me seuduttiin sen edessä. Käydään hakemassa se. Niin, että olin selittämässä, että jos tarvii nyt ihan lähitulevaisuudessa ennen seuraavaa salia levelata, niin tää voi olla ihan hyvä paikka, kun täältä saa aika kivasti expaa. Tuossa just noissa tuli 2 rock'n'rollaa vastaan tossa matkalla, niin niistä toi kapina sai yhden levelin. Ja sitten teille vissiin palautettiin se pöllitty Pokemoni. Mikä Pokemoni se oli? No, oli mikä oli, niin saatiin pelin typerempiä pokepalloja. Täytyy myydä noin. Jees, jees. Okei, te lähette menee. No, eikä siinä. Käydään
hiilaamassa, ja sitten voitais otella vielä nämä matsit, mitä tässä lähialueella oli. Koska tää route jatkuu vielä aika paljon tuonne alaspäin, mut siinä se vissiin on samaa routea. Että se lasketaan kans route kolmaksi, mikä oli noitten, siis missä noin äsken blokkas ton reitin. Niin täytyy mennä sinne sitten ensi kerralla, vaikka se onkin tätä samaa routea. Mut hoidetaan vielä nämä matsit tästä. Tässä oli pari näitä ipanoita, josta se yksi breederi oli siellä ruohostossa lähimaastossa. Sitten muuta kun isketään kapina kehiin, ja siellä sattuu olemaan just sama Pokemoni, niin vaihdetaan saman tien toi lehtimies tähän kehiin. Ja toi varmaan menee yhdestä tai kahdesta, että heti kun me saadaan täällä se Leaf Tornado, niin alkaa tapahtua. Okei, saatiin ensimmäinen paralyysi, tästä se lähtee. Tää Patel on tullut tosi hyvin tuota Special Attackia. Ja Leaf Tornado on aika hyvä isku tässä pelin alkupuolella. Et ainoa miinus siinä on, että muistaakseni siinä ei ollut 100% akkurasy, joten siinä voi tulla ongelmia. Ja ongelmista puheen ollen, niin tää alkaa vähän käymään nyt jo vituttamaan tää, että me ottiin paralyysi ja vettiin heti kaksi vuoroa pois pelistä. Ja kyllä me nyt vielä kerran yritetään lyödä siihen, nyt se veti meille vielä ton liirin, mutta ei se mitään damagea tee. No onneksi toi on toi D-kertus vielä, sen päästään hiilaamaan ihan koko ajan. Noni, no se on hakattu. Sitten käydään välissä hiilaamassa. Tuossa näkyy vielä pari noita ipanoita ja sitten on se... varmaan breederi, tai siis semmoselta ainakin näytti se sprite, mikä siellä siinä näkyy. Tai joku väli tulee vaan niinku lausuttuu noin silleen englanniksi ja väliin suomessa niinku... Useimmiten mä sanon sprite, mut nyt ei jostain syystä teki mieli sanoa sprite. Tää on vähän tämmöstä kuin isänmaallinen läpipeluäijä, tai jos yleensäkin pelaa pelejä, kun ei me varsinaisesti niille ole tapa, että miten ne lausutaan suomeksi. Vaan sitten ehkä kuuluis lausua silleen niin kuin englanniksi, mut sit välillä ei jaksa, ja välillä on pienestä pitäen oppinut vaikka jonkun lausumisen, että se tai niin kuin vaikka Pokemonien kohdalla, niin niitä on lausunut silleen niin kuin ne kirjoitetaan pienestä pitäen. Niin yleensä tulee turvauduttua siihen. Ja nyt voisin tän perusteella veikata, että sillä viimeisellä ipanalla, joka täällä on, niin sillä on Pansaki. Jos ei, niin sitten Game Freak on vähän jekuttanut. Mut nää menee kyllä aika easysti, eli tää vedä nyt paralyysiin. Okei, ei vetänyt. Oikein kiva. Tuo on kyllä ihan hauska Pokemoni kyllä toi Pansearki. Tuo on hauskan näköinen toi Kyogre sen päässä. Mut se taas sen tokamuoto näyttää vähän 420-meiningiltä. Täällä on ehkä joku hidden itemi, kokeillaan se nopeasti. Tässä saattaa olla jotain, jos ei, niin täytyy tulla... Okei, ultrapooli. Täytyy muutenkin tulla näille joillekin aloitusalueille sitten item finderin kanssa myöhemmin pyörähtämään, niin saadaan kaikki mahdollinen kamma, kun ei noi random ultrapallot niin superkova juttu, kun sieltä löydetään hiilausitemeitä, koska kaikki nämä meidän läpipelun rahat menee joko palloihin tai TMiin, niin se, että me löytää palloja, niin no, säästettiin vähän rahaa, mut niin no saadaan ehkä yksi TM sitten enemmän, ne on kuitenkin aika kalliita. Mut en muista ollenkaan, että missä vaiheessa ensimmäisen kerran myytiin jo, että täytyy kyllä joka ikinen kauppa käydä läpi, kun me mennään eteenpäin, kun joissain niissä senttereissä tässä ruvettiin myymään niitä, että sama juttu jatkui sitten tossa X:ssä ja Y:ssä, että jotkut niistä kauppiaista Pokecenterissä myy noita TM:iä. Niin täytyy katsella, että milloin tulee ensimmäinen semmoinen vastaan. Ja täytyy muistaa vielä tsekata, nyt kun TM:istä aloin puhumaan, niin että oppiiks kukaan mun tiimistä sitä TF:iä, mikä me löydettiin sieltä luolasta, nimittäin vois kuvitella, että tää Jekku oppii sen, mutta oppiiko heti ensi levelillä pursuiten. Mut mieluummin kaksi darkkihyökkäystä, kun että täällä on se Fury Swipes ja assisti. Et saadaan ainakin enemmän stabia tälle, että alkaa tekemään jotain damageekin. Mut minun vähän pelottaa se, että täällä tää attack tulee jäämään ihan älyttömästi jälkeen lähitulevaisuudessa, jos se nytkin saa jo niinku nollaa levelillä. Niin se ei merkkaa mitään hirveän hyvää. Laitetaan nää nopeasti järjestykseen tosta noin ja sitten... Niin tosiaan tää menee itse automaattisesti. Ja sitten TF:iä. Okei, kapina oppii sen kanssa. Laitetaan sillekin.
laitetaan se ton Furious Wipesin päälle, koska se nyt ollaan huomattu jo, että kannattaa mieluummin vaikka tappaa itsensä, kun käyttää Furious Wipesia, kun se ei nyt tunnu osuvan mihinkään. Ja sitten laitetaan se vielä tolle Jekulle. Ja katsotaan vaan, minkä päälle. Ja kutin päälle me voidaan laittaa vielä pitkä aikaa, että se on vissiin vasta tuolla Kutossalin kaupungissa se Move Deleteri, että oli silleen hyvä ratkaisu laittaa sitä Jekulle, että voi olla, että tää siirtyy orjaksi jossain vaiheessa. Ja laitetaan sen Furious Wipesin päälle, koska eipä tarvii enää sitäkään käyttää, kun saadaan toi TF käyttöön. Ja tällä me voidaan ehkä saada jotain itemeitä jopa. Niin kuin tilanteen tulee, jos näyttää siltä, että jollain Pokemonilla saattaisi olla joku iteminen. Voidaan ainakin kokeilla pölliä se. Laitetaan vielä TF oikealle paikalleen tuohon noin. Ja mennään sitten samantien kokeilemaan vielä sen viimeiseen treenerin tällä routen puoliskolla. Että tekeekö se TF yhtään damagea, kun nyt on kuitenkin stabi ekan kerran tällä Pokemonilla. Ja no niin, mutta kun homma tulille. Ja tästä sitten vielä vähän sitä hyvää. Joo, oli tää Breederi. Älälälälälälälä. Oli se nimi. Patratti tulee sieltä level 9. Niin se on näitten Breederien gimmikkeet, niillä on paskat Pokemonit. Yleensä niillä on monta, mutta on aina pienlevelisiä. Ei tehnyt ees puoli. Oon mä kyllä vähän pettynyt. Jos tällä olisi se fiksu nature, niin sitten tää tappaa sen kyllä kahdesta. Ellei täällä ole nyt miinimaksi tää makin juttu, että se kuolee nyt tähän näin. Okei. Okay. Tää on ehkä tuhoon tuomittu näitten pelkkien, että täällä voi olla ihan paskat attack IV:t. Voi olla, että ei ole saanut kunnolla nyt attack EV:tä ollenkaan. Ja että tän nature kusee. Tässä on aika moni tekijä tällä hetkellä, että täytyy kyllä keskittyä enemmän ton Paten ja Kapinan levelaamiseen, mutta mä nyt yritän saada tän levelille 15, että oppii sen pursuitin, koska se on ehkä power 50, jolloin tää saa vähän lisää tehoa, kun tää TF on 40 powerinen. En muista ollenkaan, oliko se 40 vai 50 tehona se pursuitti, kun sit se tuplaantuu, jos vastustaa vaihtaa, mutta sitä ei tarvi huolehtia in-gameissa näin harvoin vaihtaa. Tää on nyt jo saanut useamman kerran nollaa stateilla. Ei lupaa ollenkaan hyvää. Tää tekee kans 40. No pursuitti, se on enemmän PP:tä, joten laitetaan saman tien tuon TF:n päälle. Ei me sitä tarvita. Meillä kuitenkin on nyt sillä kapinalla kans TF:t. Jos tulee vastaan jotain, millä on jotain pöllittävää, niin se on sitten mahdollista. Ei ollut tullut Hodarille uusia itemeitä. Ja sitten vaihdetaan kapinakehiin ja sitten onks tää sun viimeinen vai toiseksi viimeinen Pokemoni? Okei, tää on viimeinen. Sulla on 3. No on se nyt silleen paljon, että onko kellään ollut 3 Pokemoni tähän mennessä? Ei vissiin. Et Salillakin niillä tyypeillä oli 1 tai 2. Ja Biancalla oli 2 ja Cherenillä oli 2. Et on tää siihen nähden enemmän kuin muilla, vaikka 3 kuulostaa aika vähälle. Ja vedetään siellä läpällä TF. Kyllä se siihen tipahtaa. Ja no, pikkuhiljaa se leveli tulee sieltä. Kapina oppii seuraavan kerran, tai seuraavalla. Seuraava juttu, minkä se oppii, on Bite, joka on level 19. Joka menee varmaan suoraan ton TF:n päälle, et eipä me hirveenkaan vaikka noin TF:n päästy juhlimaan. Ja nyt varmistetaan vielä, että okei, tää jatkuu vaan suoraan tähän, et okei. Mä luulin, että se olisi tullut semmoinen, että se ruutu menee hetkeksi mustaksi, ja sitten jatkuu siitä se seikkailu eteenpäin, mutta näköjään se onkin vaan suoraan, että okei, ruuta jatkuu tästä alaspäin. Joten me lopetetaan tällä kertaa tähän ja ensi kerralla mennään tää route loppuun ja tutkitaan sitten sitä seuraavaa kaupunkia, jossa on seuraava sali. Joten katsotaan vielä nopeasti loppuun, että mitä tiimi näyttää. No, ei pitää nyt aika nihkeältä suoraan sanottuna, mutta ainakin levelit on tällä hetkellä ihan kohillaan. Ja 14, 14, 15 ja opittiin, kun saatiin opitettua TF:t ja semmoista, että ei tää nyt ihan perseeltä emme, eikä meillä ole kukaan vielä kuollut ja näin pois päin, niin pitää olla vähän niinku tyytyväinen vielä, mutta olisi ihan kiva jossain vaiheessa saada joku oikea tiimillä etenkin. Mutta nähdään ensi kerralla. Ciao, morjes!